Mukavaa lokakuun 16. päivää. Tässä on jo lumista metsää havaittavissa Rantavitikan uimarannan lähettyvillä. Piirinkankaan seudulla Rovaniemellä vastarannalla hämöttää laskeva aurinko, kun kello on noin varttia yli iltapäivän 5. Ja maisemallisesti vastarannalla tuossa Kemijoen toisella puolella sijaitsee Paavalniemen alue, Pöyliövaara ja tämä Kemijoen itäpuolinen maantieväylä, se kulkee tässä heti vastarannalla tuossa Pöyliövaaran kallioisen reunan tuntumassa. Ja todellakin Rovaniemi on saanut nyt tässä oikeastaan kuluneen vuorokauden aikana, eilisen illan ja yön aikana, ensi lumen, ja se on säilynyt, vaikka päivän ollut aurinkoinen ja kirkas, mutta se on ollut niin kolea ja kylmä, että lumi ei päivän aikana sulanut, ja säännösteiden mukaan lähipäivien yöt ovat edelleen kylmeneviä, ihan reilusti pakkasen puolelle mennään, ilmeisesti tänäkin alkavana yönä. Mutta edelleen on monin paikoin, ei enää tällä vastarannalla, mutta monin paikoin Rovaniemellä on kuitenkin vielä värikkäitä syksyisiä ruskanvärisiä koivuja ja jopa kesän vehreitä häivähdyksiä joissakin koivikoissa ja pensaissa ja nurmikoilla, mutta lähinnä talvi on saapumassa. Talvinen maisema on valloittamassa eteläisen Lapin ja Rovaniemen, mutta ruskamatkailijoille todellakin on monenlaista värikästä nähtävää, mutta talvi on saapumassa eteläiseen Lappiin ja Rovaniemelle.